Moikka kaikille, tervetuloa uuden videon pariin. Hei. Ja uuteen rantamökkiin. Me ollaan muutettu. Joo. Me ollaan muutettu Lappiin. Joo, kyllä. Rantamökki on nyt valmis. Pikkasen viivästy. Se loppu, niin kuin siinä oli saunan osalta vähän semmoista pientä säätöä. Ei tullut ihan kaikki osat, mitä oli toimituksessa. Siinä vähän kesti ja sitten jotain viimeistelyä, mutta on tämä nyt jo tovin ollut valmis. Me ollaan vielä kerätty tätä esittelyä kuvaamaan, kun toi muun muassa se meidän keittiön uudistus, mikä on aikaisemmilla videoilla näkynyt, niin sitä on touhuttu ja muuta. Tämä projektihan alkoi siis viime kesänä. No, pari videoa onkin siellä aikaisemmin näkyy, missä on sitten näitä vähän vaiheita, miten tämä on rakennettu. Sä oot ollut tässä apurina, niin siellä kannattaa katsoa aikaisemmat videot, koska siellä on selitetty itse niin kuin rakentamisprojekti. Tässä oli aikaisemmin tosiaan vanha junavaunu, mikä oli sitten semmoisena rantamökkinä. Me käytiin siinä saunomassa. Meillä ei ollut vielä vesiä tuolla meidän päätalolla, niin sitten se oli semmoinen sauna käytössä enimmäkseen, semmoinen pieni tönö tuossa. No niin, siellähän se Röllin mökki. Tämä on tosi kiva mun mielestä niin kuin tällaisena mökkipaikkana. Tässä on ihana biitsi, kunnon luksus biitsi. Pientä laittoa vaatii ehkä toi laituri, mutta tässä on kiva hengailla kesällä. Tämä talo on varmaan ihan ok kunnossa ehkä noin niin kuin rakenteellisesti, mutta tässä on toi terassi on vähän ehkä. Se vaatii ehkä juhan korjausta. Täällä on itse asiassa tämä sauna. Kiva tämmönen. Tässä on ihana kesällä. Kuulkaas istuskella, laitetaan tähän kunnon kalusteelle. Pieni tämmönen pukeutumistila. Sitten on kiva nähdä jossain vaiheessa, kun tänne on laittanut kuntoon, että miten iso muodonmuutos tähän saadaan aikaiseksi. Joo. Hyvät löylyt tulee. Vähän tarvii vielä pipo päässä. Mutta tätä on vissiin käytetty. Siis täällä on ihan uudet shampoopurkit ja kaikki. Et kyllä tää on ollut käytössä. Ja kivoskin on kunnossa ja kaikki. Itse asiassa voisi tulla testaa täällä vaikka tänään, jos keretään. Sitten käykääs peremmälle tänne päätupaan. Eihän näistä niinku kaapeiskaan mitään vikaa ole. Mä ajateltiin, että ensi alkuun voisi tehdä sellaista pientä pintaremonttia, että kaikki mikä on ehjää, niin kunnostetaan. Että nääkin voisi esimerkiksi maalaa, koska tää on kuitenkin enää rikki ole. Tässä on sitten olohuone samassa tilassa. Ja sit täällä on makuuhuone. Täällä on hiirenkakkaa ja hyvin pimeää. Jos nää verhot ottais pois, tää on mustat punaiset verhot, hyi. Mitä Julia tykkää? Onko tää kiva pökki? Onko mummo täällä yötä aina? Sitten sä voit tulla mummonkaan tänne yöksi. Tätä pitää vähän remppaa ensin. Sitten voi mennä uimaan kesällä. Mulla ja äiti ja itse mennä uimaan. Niin, kaikki menee uimaan sitten. Se oli ihan kiva mökki kanssa, mutta siinä osoittautui sitten vähän kosteusongelmaa muuta. Se oli aika huonokuntoinen ja Juhan vanhemmat siis viettää aikaa meidän kanssa tosi paljon täällä, niin he innostui rakentaa sitten tällaisen kunnon tilavan mökin, missä pystyy oikeasti viettää aikaa ja oleskelemaan koko perhe yhdessä. Ja tää on silleen mukava, että tää on niin kuin sellainen täyden palvelun saunapalvelu. Kun me tullaan siis tuolta 300 metrin päästä mummo aina soittaa, nyt ois sauna päällä, tuutteko saunaa? Joo. Sitten tullaan tänne näin, niin täällä on siis lastenhoito ja kahvittelupalvelu tai valmiina. Se on kyllä luksusta, että sitä saa niin arvostaa, että kun meillä on kuitenkin lapset kotona koko ajan ja ollaan yhdessä, niin siis on ihanaa, että on niin kuin isovanhemmat apuna. Ja muutenkin kiva, että me nähdään niin paljon nyt. Kyllä. Mutta voitaisiin ehkä vähän näyttää paikkoa, että millainen tästä nyt tuli. Tässä mökissähän on 49 neliötä. Ja sitten kun tässä on kuitenkin niin korkea tämä huonekorkeus, niin tämä tuntuu paljon isommalta. Joo, aluksi ajattelin, että tulee vähän ehkä silleen niin ahdasta jotenkin, että mitä nämä kaikki mahtuu, sohvat ja niin, ja mekin ollaan vähän ison porukalla täällä ja jouluna kyllä pidettiin joulua täällä tälle, että niin kuin, onko semmoista ahdasta tuttua, mutta ei ole yhtään. Ei, hyvin ollaan mahdottu. Niin, ja sitten toinen, mikä tuo tilan tuntuu, niin on nuo isot ikkunat, että kun ne on oikeasti isot, tässä näkyy ihanasti tuonne järvelle, niin se myös tuo semmoista avaruutta. Manoppi on vielä laittanut kaikkea peilipintaa tänne ja muuta, niin sekin vielä niinku lisää sitä, että tämä tuntuu tosi isolta. Se on monta semmoista kikkaa, millä pystyy niinku, sitten niinku tavallaan se neliömäärä ei niinku kerro vielä kaikkea. Niin, kyllä, tuomaan sitä avaruutta lisää. Kyllä, mutta joo. Tässä on niinku olkkari ja sitten on tuo avokeittiö tälleen tässä samassa yhteydessä. Mutta tämä on kiva, koska me vietään aikaa yhdessä ja syödään ja juodaan kahvia ja kaikkea. Se on kiva, että nämä niinku toiminnat tässä samassa tilassa. Mutta ehkä tässä parasta mun mielestä on tämä näkymä.
Joo. Et siis kun tässä istuu, niin tässä on niinku joka puolella tavallaan, että näkee tuon järven. Niinpä. Vaikka täällä on pieni telkkari tuossa nurkassa, mutta aika vähän sitä tulee sillä lailla katsottua, että kyllä se niinku toi maisema on semmoinen, mitä ei ole tuijottavaa. Mm. Tää on vähän tämmönen niinku modernimpi mökki, siis sillä tavalla. Niin kyllä. Et niinku ajattelee, että mä asutan nyt tuossa vanhassa talossa, että niissäkin on niinku omat puolensa niin tavallaan, että et vanhassa talossa on kiva, se huokuu semmoista lämpöä ja niin ihanaa, mutta sitten taas modernissa niin saattaa olla just vaikka on tosi isot ikkunat ja niin kyllä on se, niinku se luonto tulee ehkä sisälle sitten paremmin. Niin kyllä. Joo, vanhemmat halusi ostaa niin kuin just uusia kalusteita tänne, niin kuin tähän mökkiin sopivia, mutta he halusi suosia sitten tuollaista paikallista kalusteyrittäjää ja osti sitten sieltä oikeastaan ilmeisesti kaikki. Lähes kaikki. Joo. Ja kivaa kalusteita löytyisi, kaikki noin sohvaryhmät ja kaikki sopii hyvin tänne. Tämä on jatkettava pöytä, tämä on nyt komitessa. Niin, se saa vähän lyhyemmäksi. Jos... Niin, mutta aivan mitään mahtuu tämän pitkin. Niin, mahtuu. Tässä on jääkaappi, tässä on astianpesukone ja perusjutut. Perusjuttu, ja sitten täällä on ilmalämpö. Niin, ehkä tuo lämmitysjärjestelmä voi sen verran sanoa, että ilmalämpöpumppu, että lattialämmitys täällä ei ole, paitsi sit kylppärissä on lattialämmitys ja saunassa. Näillä tää lämpee, ja hyvin on pysynyt lämpimänä kovillakin pakkasilla. Oli tosi joku, tää 25 astetta pakkasta jossain vaiheessa. Mm, kyllä. Ja tännehän niin harkittiin siis myös jotain pönttöuunia tai semmoista, mutta sitä nyt ei toistaiseksi vielä ole laitettu. Että sit toisaalta kun täälläkin, kun tää on välillä tyhjillään tai muuta, niin pitkiinkin aikoin, niin sit toisaalta se on just niin ilmalämpöpumppu tosi järkevä ratkaisu tänne, että se pysyy se peruslämpö. Ja sitten toisaalta tossa kun oli noin tosi kovat pakkaset, niin sitten me muutenkin saunataan aika paljon, mutta sauna oli just niin päällä ja se toi tosi hyvin lämpöä sit tännekin. Sauna on melkein joka toinen päivä täällä päällä, niin, että sekin lämmittää kyllä. Ja se on aika iso itse asiassa tuo kiuas, siellä on paljon sitä kiveä, niin se jopa varaakin sitä jonkun aikaa. Ja sitten jos ajattelee, että tulisi joku sähkökatko, mitä nyt ei hirveästi kyllä ollut enää, kun on sähköjä uusittu tällä alueella. Mutta jos semmoinen tulisi, niin sitten kun on puukiuas, niin se kuitenkin se lämpö aika hyvin tämän kokoiseen mökkiin, niin se tulee tuolta. Mm. Että sitä voisi sitten hätätapauksessa käyttää siihenkin tarkoitukseen, mutta ei sitä nyt ole siihen silleen tarvitse. Tässä mökissähän on kaksi huonetta, eli tuon olkkarikeittiön lisäksi on yksi makuuhuone. Ja ollaan nyt siellä. Tuo on makuuhuoneessa. Tässä on makuuhuone. Ja tämäkin on yllättävän tilava. Mä ajattelin myös jotenkin, että tuleeko tästäkin jotenkin pienen olonen, mutta ei todellakaan. Siis tässä on tosi paljon tilaa ja sitten vielä kun just katto on niin korkea, niin tämä on tosi avara. Mutta just ehkä semmoinen, mikä tässä tämmöisessä neliömäärässä tulee ehkä ongelmaksi, on säilytystila. Ja sitten jos tää vietää paljon aikaa, niin on aina vähän se ongelma, että minne saa kaikki tavarat. Mm. Mutta vanhemmat osti tähän makuuhuoneeseen, se on tommonen iso peilikaappi, joka on aika korkea. Sinne mahtuu paljon, sitten on vielä yksi tuossa olohuoneen puolella, semmonen oikein iso, niin sinne saa aika paljon tungettua kamaa. Ja tulee paljon heitettyä pois kaikki turhaa. Ei se ihminen oikeasti tarvi hirveästi tavallaan loppupeleissä. Kun mietin meidänkin komeroita, no aivan tupatetaan kaikkea, mistä ei käytä niin suurin osa. Pitäisi vaan heittää menee kaikki, niin pistää kierrätykseen. Niin, että tulee paljon tehty sellainen päivitys kanssa, että on vaan ne välttämättömät niin tavarat. Mutta kyllä se säilytystila aina totta kai tarvii, mutta aika hyviä tuollaiset peilikaapit just tuon niinku tilantunnukin lisäksi. Että... Jos ihmettelette, että täällä on hienoja taideteoksia tällä seinällä, niin äiti on tehnyt nuo kaikki taulut tuonne seinille. Täällä luonnon keskellä on luovaa, ihanaa aikaa maalailla. Joo. Nämä sisäpinnat on itse asiassa maalattu ja mun äiti on nämä maalannut kaikki nämä sisäpinnat, se on maalannut katot ja seinät ja kaikki. Ja mä oon maalannut tuolla ulkona sitten ulkopinnat. Ja hyvä jälki on kyllä, ja ammattilaisjälki. Joo. Mut kyllä niinku on siinä mennyt aikaakin sitten, että... Siinä on yllättävän paljon hommaa niinku maalaamisessa. Julian tykkää olla paljon yökylässä myös täällä isovanhempien luona. Niin, hän on sitten nukkunut tässä lattialla, joku semmoinen patjalaatikosysteemi, hän mahtuu sinne. Ja sitten kun Liivia vähän kasvaa, niin sekin on varmaan täällä yökylässä. Se on tossa toisella puolesta. Tässä mökissähän ei ole varsinaisesti mitään eteistä, vaan sisäänkäyntipovi on tässä olkkarissa, niin terassin kautta, ja sitten toinen on tuossa kylppärissä.
Joo, ja itse asiassa mulla on käytetty oikeastaan vaan tota kylppärin. Se on samalla myös eteen. Niin, se on vähän niin kuin tuulikaappi samalla niin. Jotenkin. En mä tiedä, se on aika hyvä, kun sieltä tulee. Nyt kun on kylmät kelit, niin sitten tavallaan kylmä ilma ei tule tosta niin heti tänne. Niin, ja sit, ovi on kiinni vaikka. Niin, ja sitten tuossa on kaakelilattia, niin se on itse asiassa semmoinen hyvä niin, kura eteinen. Kyllä, mikään on sitä kura kengissä ja koirat tulee märkinä ja muuta, niin tuossa on niinku kätsy kyllä. Mm. Et siis eteiseen ja vessankin voi yhdistää. Niin. Ainakin joskus. Se on toiminut oikeasti yllättävän hyvin. Tässä ei itse asiassa tainnut olla alkuperäisessä versiossa, ei ollut suunniteltu tähän ovea. Et siinä olisi ollut sillä tavalla, että olisi ollut erikseen sisäänkäynnit niin kuin saunaan ja tähän olohuoneeseen. Mutta vanhemmat sitten halusivat, että tässä on hyvä olla ovi. Ja se on kyllä tosi järkevä ratkaisu, koska ne hekin viettää talvella täällä aikaa. Sitten taas kesällä, niin tästä varmaan tulee enemmän kuljettua tästä sitten. Sitten se on niinku eri asia. Tämän tilanteen mukaan. Siinä näkyy itse asiassa tämä iso peilikaappi näkeekin, että se kivasti heijastaa tuota näkymää tuolta. Tänne oven taakse sitten kätketty naulakko. Saa takit tuonne hyvin piiloon. Tuolla sitten kylppäri. Mennäänkö sitten se? Mennään sinne. Sauna päälle. Tämä sauna oli ehkä semmoinen, mitä itse odotti kaikesta eniten, tai ehkä jopa vähän jännitti, koska tämä se aikaisempi mökki, mikä oli tuossa pihalla, niin me käytiin siellä tosi paljon silloin saunomassa, että siinä oli se pihasauna, ja kun se oli semmoinen vanha, niin siinä oli tietynlainen oma fiilis ja semmoinen tunnelma. Niin sitten mietin, että okei, että tulee uusi sauna, että löytyykö se sama tunnelma niin kuin myös sieltä, vai jääkö mä kaipaa sitä vanhaa saunaa. Mutta nyt kun ollaan täällä oikein monet löylyt heitetty, niin täytyy sanoa, että olen todella kiintynyt tähän saunaan. Että on oikeasti tosi hyvät löylyt. Tietenkin puukiuas on aina niin kuin tosi tärkeä, mutta on jo tosi viihtyisen sauna. Hyvät löylyt. Tässä näkee ihanasti tuonne järvelle. Niin, ja mun mielestä tämä oli tosi kiva ratkaisu, jos että laitettiin vaan lasiin tämä seinä. Että siitä näkee tosi... Ja sitten myös tämä on niin kuin suht pieni tila kuitenkin, mutta tuolla lasiseinällä tästä tulee tosi semmoinen avara. Niin jo, kyllä jos tässä olisi joku umpiseinä, niin tämä tuntuisi tosi pieneltä, niin. Mutta tässä on nyt pieneen tilaan aika monta toimintoa laitettu, niin ei niin kuin tunnu yhtään ahtaalta. On ollut kyllä tosi kiva. Itse asiassa tosi paljon saunattukin. Heti vaan kun saatiin tuo lasi sitten jossain vaiheessa vihdoin, vaikka siinä kesti kyllä tosi pitkään, mutta sitten kun saatiin, niin... On monta kertaa täällä saunattu. Joo, ja joka kerta käydään avannossa. Se on parasta. Se on parasta, kyllä. Ja juodaan kombuchaa saunalauteella. Kyllä, aina kombucha. Se on parasta. Kyllä on täällä, kun meilläkin on kaikenlaista touhua ja töitä ja pikkulapsiarkea ja semmoista, niin meille on tullut semmoinen, niin kuin, miten me rentoudutaan, niin me tullaan tänne isovanhempien hoiviin. Laitetaan lapset isovanhemmille ja tullaan tänne kahdestaan niin, saunomaan. Tullaan saunomaan ja avantoon ja rentoutumaan. Niin se on semmoinen pieni pysäytys siihen kaikkien arjen tohellukseen. Niin on oikein ihanaa. On. Me tultiin siihen tulokseen, jossain vaiheessa tai vanhemmat tuli siihen tulokseen, että tänne ei tule vesivessaa. Niin tilalle tuli tämmöinen polttava vessa. Tämä on erikoinen tontti, kun meidän talossa käy vesivessaa. Meillä on pakastava pushuussi. Niin. Sitten täällä on polttava pushuussi. Tosi erilaisia niin kuin vessaratkaisuja. Niin, ja tästähän saa tosi hyvät lannoitteet tästä polttavasta. Että sieltä tulee semmoinen pieni tuhkapesällinen aina määräajoin, tyhjennetään sieltä. Niin, riippuu käytöstä. Mutta siis kun miettii niin kuin pakastavan ja polttavan eroja, aika moni varmaan mökille on miettinyt, että kumpi olisi parempi, niin riippuu tosi paljon, että paljon sitä käytetään. Mutta sitten ehkä niin kuin kompostointitilaan tarvii pakastavaa aika paljon. Niin se on ehkä siinä se. Sitten pitää tyhjentää. Se ehkä tyhjentäminenkin on vähän vaikeampaa. Joo. Ja sitten taas tässä, kun se polttaa, niin se jätteen määrä on aika pieni ja sä voit heittää sen vaan jonnekin. Niin, lannoitteeksi jollekin vaikka. Tai sehän on tosi hyvä lannoitte. Se on tosi ekologista ja järkevää. Että siinä mielessä niin polttava on kyllä tosi hyvä. Niin. Mä en tiedä, niin energiaahan tämä vissiin kuluttaa pikkasen enemmän kuin jäähdyttävä. Et siinähän se, mutta siis onhan tämä niinku sille helpompi mun mielestä. On, joo. Et, ja sitten tietysti hinnaltaan myös polttava on kalliimpi. Kummaskin on plussat ja miinukset. Ja sitten tietenkin tässä pitää olla nämä tuuletussysteemit ja röörit sun muut. Pakastavaa voi vaan laittaa. Niin, ja pakastava sanoo se idea just, että myös esimerkiksi semmoisissa paikoissa, missä tehdään remppaa tai jotain vaikka kylpperemppa, niin sinne voi laittaa vaikka keskelle olkariin vessaan, että sille ei mitään väliä. Mut niin, kaikissa on plussat ja miinukset. Mutta tämäkin on kompakti tila. Tämä on vähän hassu sille, että joitain eteinen, niin sitten se on vessanpönttö ja näin. Mutta kyllä tämä on toiminut meidän perheen kesken. Joku tässä on istuu, kun me tullaan sisään. Itse asiassa tässä on aika mukava istua ja sitten katsella maisemaa tästä suoraan. Sitten tuosta on lampaa. Naapuri tulee, moro. Ottaa vastaan tästä näin. Terve. Tervetuloa, käy pelemällä. Ei ole käynyt vielä tuommoista tilannetta.
Mutta voisi tässä olla vaikka rullaverho tavallaan vetää tälleen. Sitten se, niin. Hei, se, semmoinen kuin kahviloiden ovessa on niin kuin open closed. Joo. Niin siinä voisi olla niin varattu, niin. Vapaa. Sitten semmoinen rullaverho. Varmaan semmoinen niin kuin tarkoituskin tähän jossain vaiheessa. Niin, varmaan tuleekin joku joo. Ja pesukone täällä on ihan vesipesukone. Ja tavallinen. Niin. Ei ole pulsaattori niin kuin meillä. Tuollainen pieni mahtu tuohon ja pieni tuommoinen käsientesuallas. Että niin kun appivanemat on enimmäkseen kahdestaan kuitenkin, niin heidän tarpeeseen tosi hyvä. Mutta vaikka ollaan isokin porukalla, niin kyllä täällä on. Kaikki toiminnot löytyy sillä lailla kompaktisti. Piha on silleen, että tavallaan se on niin kuin jo aika hyvässä mallissa, mutta se vaatii vielä työtä jonkun verran, että semmoista pientä näpräämistä. Anoppi tykkää tehdä noita kaikkia istutusjuttuja ja muuta, niin mä luulen, että se on, odottaa sormet syyhyten, että pääsee tekemään niitä kaikkia pihajuttuja. Joo, ja sitten tuossa on vielä toi vanha pihasauma sitten osittain vielä tuossa, niin se pitää siitä vielä sitten purkaa. Ainakin noi kattopellit siitä on jotain talteen, että... Niin, kaikki semmoinen tarpeen, siellä on ihan hyvä kiuas ja niin kuin kannattaa säästää kaikki hyvät rakennustarpeet, mutta sitten semmoiset vaurioituneet ja huonot, niin pistetään tietenkin kierrätykseen. Sitten tuossa on pihalla vielä asuntovaunu, missä appivanhemmat silloin asusti rakentamisen ajan ja se on ollut hyvä vierasmaja. Joo. Jos teillä tulee jotain kysyttävää, niin kysykää ihmeessä. Niin. Me voidaan vähän vastailla kommentteihin sitten. Me nähdään seuraavassa videossa. Moi moi! Moi moi! Moi moi! Moi moi!